Nyt ollaan siinä vaiheessa, että muotti on valmis, viilut leikattu, eli päästään laminoimaan. Tällä videolla tehdään alipainen laminointia ja sitä varten tarvitaan tietenkin ne leikatut viilut, tehty muotti ja sitten niiden liimaamista varten liimaa. Tässä käytetään nyt polyuretaaniliimaa, mutta voi käyttää myös D3 puuliimaa tai esimerkiksi epoksia, mutta se on aavistuksen verran liian kova yleensä. Sen lisäksi tarvitaan muotin suojaamista varten kiristemuovia tai elmukelmoa tai oikeastaan melkein mitä vaan, ohutta muovia. Ja sitten tuota alipaine laminointia varten tietysti alipainepumppu ja sitten alipainesäkki. Se voi olla tämmönen itse tehty säkki tai sitten voidaan käyttää ihan tommoista useamman kerran käytettävää säkkiä. Ja säkin sisällä on hyvä laittaa vähän imuhuopaa ja sitten varmuuden vuoksi on hyvä olla tiivistysnaulaa. Ja työskentelyvälineitä muuta. Suojaimia tietysti tarvitaan aina kumihanskat, jos työskennellään tämmöisen polyuretaaniliiman kanssa. Sen lisäksi on hyvä olla mattopuukko, mahdollisesti sakset ja viivan levittämistä varten tietysti sitten tämmöisiä vähän leveämpiä pensseleitä. Alipainepumppu on todellakin pumppu, joka tuottaa alipainetta. Pumpun avulla imetään täältä alipainesäkistä kaikki ilma pois, jolloin säkin ulkopuolella oleva tämä normaali ilma, mitä mekin tässä hengitetään, puristaa tuota säkkiä tasaisesti sisäänpäin. Tällä tavalla saadaan noin 8000 kilon paine per neliömetri, eli aivan riittävästi tuollaisen dekin laminointia varten. Ennen liimauksen aloittamista pitää tehdä kuitenkin kaikki esivalmistelut. Ensimmäisenä valmistellaan tuo alipainesäkki. Valmistellaan säkki sen kokoiseksi, että se varmasti riittää koko muotille. Sinne pitää jättää tyhjää tilaa ympärille, jotta muotti varmasti mahtuu sinne kaikki ne viiluineen ja muineen. Ja pussin sisällä pitää olla imukangasta tai imuverkko, joka tasaa paineen tuolla sisällä sillä tavalla, että alipaine varmasti imee jokaista kohtaa tasaisesti. Ja pussin suut pitää valmistella sillä tavalla, että toinen pää pussista on tietenkin suljettu ja sitten tämä avonainen pää, mikä täällä on, niin sinne valmiiksi laitetaan tämä sulkuteippi. Tai jos siellä on pikasulku, niin katsotaan, että se on varmasti kunnossa. Seuraavaksi suojataan muotti muovilla. Suojaus tehdään sen takia, että jos liimaa pääsee menemään viilun läpi, se ei tartu muottiin kiinni. Muotti on saatu valmisteltua, viilut on tuossa nipussa ja säkkikin on tehty. Kannattaa kytkeä alipainepumppu seinään ja tarkastaa sen toiminta. Sen lisäksi kannattaa tarkastaa myös letkun kaikki liitokset, etteivät ne vuoda. Liimasta varten kaikki pitää valmistella huolellisesti. Ennen liimaamista on tietysti syytä tarkastaa, että päällä on sopiva suojavaatetus tai vähintäänkin käyttää hessua ja sen lisäksi suojahanskojen käyttäminen on vähintäänkin perusteltua. Noin. Ja myös viiluja voi hieman kastella, jotta tuo polyuretaaniliima kovettuu paremmin. Tärkeää olisi toimia mahdollisimman nopeasti. Vaiheessa oleellista on se, että viilut levitetään liimaa tasaisesti koko niiden alalla. Siten, että jokaiseen väliin tulee molemmille viiluille liimaa.
Sen jälkeen kun pumppu on käynnistetty, on tärkeää, että pussia venytetään ulospäin, jotta pussi ei mene viilujen ja muotin väliin, jolloin viilut eivät saa muotissa olevaa muotoa itseensä. Sen jälkeen kun on saatu tämä tavara tänne muottiin, niin odotellaan sitten tuo liiman kovettumisaika. Ja tässä tapauksessa on tosiaan tuon noin 4 tuntia. Nyt on ollut 4 tuntia tämä lauta täällä muotissa ja nyt voidaan päästä tänne pussiin sitten ilma takaisin. Niin nähdään, että minkälainen kappale sieltä syntyy. Otetaan tuolta letkuliitin auki. Venttiilistä vähän apua. Noin. Nyt sinne pussiin tulee ilmaa. Nyt se pitäisi sitten irrota täältä. Noin. Nyt voidaan sitten myös leikata tämä pussin toinen suu auki. Tai jos siellä on pikasulku, niin sitten ihan vaan avaamalla se. Ja yleensä näitä säkkejä voi käyttää useamman kerran. Tämmönen kertakäyttösäkki toimii yleensä, jos ei ihan hirveen liimaseksi mene. Ja aika kivasti irtoa tuolta liimasta. Ja nyt ennen kuin kosketaan tähän dekkiin ja muottiin sen kummemmin, niin merkitään täältä muotin mukaisesti keskilinja tähän. Noin. Ja sitten sen jälkeen voidaan ottaa tämä säkki irti tästä lopusta ja samalla tavalla tuonne teilin päähän sitten merkataan tuo keskilinja. Sen mukaan voidaan sitten tuo mallinne laittaa tuohon laminoidun dekin päälle ja piirtää siitä sitten sen ulkoreunat. Noin. Semmoinen siitä nyt sitten tuli. Seuraavalla videolla päästään sitten muotoilemaan tämä loppuun ja laittamaan sitten mahdollisesti vähän trukkeja paikalleen ja niin edelleen.